arvoisa puhemies tämä paliadelin mietintö euroopan kulttuuriperintötunnuksesta on erittäin hyvä ja kannatettava. nimittäin uskon että kaikki tässä salissa olemme sitä mieltä että olisi tärkeää lisätä ihmisten kansalaisten tuntemusta euroopasta ja euroopan unionin historiasta ja eurooppalaisista arvoista ja identiteetistä. erityisen tärkeää on huomata se että jos me haluamme rakentaa eurooppalaista yhteistyötä niin se voi perustua vain sen päälle että me tunnemme tosiasiat ja historiat ja näin ollen pystymme asioita käsittelemään niin kuin tällaisessa historiallisessa kontekstissa entistä paremmin. on myös muistettava että tämä ei kilpaile Unescon maailmanperintötunnuksen kanssa vaan tämä on erilainen tämä on enemmänkin kasvatuksellinen ja tämä on ennen muuta nuorisolle ohjattu jossa halutaan vahvistaa todellakin meidän historian tuntemusta ja osaamista eikä sitä pelkoa minun mielestä ole että historiaa kirjoitettaisiin uusiksi tältä osin. päinvastoin on monia kansallisia tunnuksia niin kuin täällä jo nousi esille tämä unikko joka viime viikolla oli monen britin rinnassa. on hyvä muidenkin tietää minkä vuoksi tällaisia kansallisia tunnuksia on. me opimme tuntemaan toistemme kulttuuria arvostamaan toistemme kulttuuria historiaa ja sitä kautta rakentamaan myöskin parempaa yhteistyötä.